Ensimmäiset sanat, jotka tavasin, oli Aila ja Laila. Opin lukemaan tavaamalla. Ja sen verran myöhään, että mä olin jo silloin koulussa, ensimmäisellä luokalla. Et se on niin käänteentekevä, että muistan sen huoneen, missä sen opin, muistan mitä siinä tapahtumahetkellä. Et se on melkein yhtä lähellä, kun tajusin niin kuin oman kuolevaisuuteni. Se niin kuin kiinnitti mut jollain tavalla siihen maailmaan, mistä mä olin ollut tietämätön, koska en osannut lukea. Kuopiossa erilaisia paikkoja, varoituskylttejä, mitä olin kuullut puhuttavan, mitä niissä sanottiin. Lukemiseen liittyy siis satoja muistoja. No, suomen kirjakielen isä. Hän on henkilö, joka on luonut meille sitä kautta niin kuin pääoman ja jonkunnäköisen kansallisen identiteetin ja niin kuin oma-äänisen kansan, millä on niin kuin oma kieli, mitä niin kuin pidetään myös niin kuin itsenäisyyden ja niin kuin omaehtoisuuden yhtenä mittarina. Että onhan se silleen niin kuin enemmänkin arvostuksen aihe varmasti, mitä nyt niin kuin tulee edes ajatelleeksi, koska ne on asioita, jotka on itsestäänselvyytenä pitää, mutta ainahan ne ei ole itsestäänselvyyksiä. Mä olen ammatiltani näyttelijä ja kirjojen kautta mä oon niin kuin oikeastaan päätynyt tälle alalle. Että ensimmäisenä on ollut kirjat, sitten vasta niin kuin myöhemmin tullut teatterit ja elokuva. Että se on jonkun niin kuin näkymättömän, niin kuin vaikka hyvinkin abstrakti asia piirtämistä näkyviin, ja se on tullut kirjojen kautta. Jos joku niin kuin kehittää mielikuvitusta ja niin kuin tietoa saada maailmasta, niin kyllä mä koen, että se on lukeminen. Että se on pääoma. Mä luulen, että mä voisin saavuttaa samanlaisen jotenkin tilanteen, että jos mä menisin täysin vieraaseen kulttuuriin, täysin vieraaseen maahan, ja mulla ei olisi yhteyttä siellä. Ei olisi niin kuin mahdollisuus hoitaa myöskään asioita. Ei olisi mahdollisuus huolehtia. Turvattomuus, ulkopuolisuus, tietty näköalattomuus niin kuin noihin. Niin olisi jossain ihan muualla kuin tässä tällä hetkellä. Meille lukutaito on itsestäänselvyys. Maailmalla näin ei ole. Bibliaseuran lukutaito-ohjelman avulla 20 000 naista Itä-Afrikassa oppii lukemaan. Tee tämän todeksi, lahjoita sinäkin.